Vihilto. Täällähän sitä ollaan tutuumissa maisemissa jo, että eilen yöllä tuli sinne yhden aikaan kotiin. Veneen messulta lähdin heti ajelemaan siinä, kun messut loppui sitten kotiin. Alun perin ajattelin, että lähdin seuraavana aamuna vasta, mutta mikä se yötä vasten saa ajaamaan, niin no pilluhan se aina ajaamaan sopii, että mikäs muukka se saa ajaamaan, kun Se itse juttu se. Kyllähän kaikki tietää. 95% miehistä tietää, että pillu saa tekemään asioita, joita se ei muuten ei tulisi tehtyä. No. Ei siinä mitään, tästä pikkuhiljaa niin jatkellaan taas pelikkihommissa ja kevään aikana on tulossa vaikka minkälaista mielenkiintoista kuviota tuossa, että ei niistä nyt sen kummoisemmin vielä puhuta, mutta kaikenlaista kuviota on tuohon kalastukseen liittyen, niin vaikka minkälaista juttua tiiossa ja tuota. Niistä sitten enempää. Ja messuthan jatkuu, että eihän siinä, messuthan ei ole loppu tosiaan, että miehet on vaan vaihtu välillä ja siellä on sunnuntaihin asti pojat. Olli tullo viikonloppuna sinne ja vetämään esityksiä ja niin siellä on vähän sitä ja tätä, mutta ohjelmata riittää. Terveisiä vaan sinne kaikille messuväelle, jossa tuutte kahtomaan tätä ideata, niin Jusselle, sillä on monta Jussia, sillä löytyy Näppisen Jussi, sitten sitä löytyy Palajärven Jussi. Kaksi Jussia löytyy meidän osastolta. Sitten on Humminpörtin Jussi. Olli tietenkin, Jaakko. Terveisiä vaan kaikille sinne Helsinkiin tutuille. Ja Pottu on täällä päässä nyt siellä vähän kalahommia. Kalahommilla jatkettaan jo. Katsotaan, että miten siellä on pilikkivesillä, niin onko sillä ahven ruvennut jo? Kyllä minä vähän tuossa kuulin sivukorvalla, että siinä on ahve jo ollut aktiivinen. Nythän se on ollut aika pitkään tuossa semmoista vähän tukkosta, kun sitä lunta tuli, mutta se on vettä nyt satanut, niin siinä on se lumi laskenut. Laskenut, niin sillä on aika aktivoitunut vähän kalaa, niin Ja nythän se on huomennakin plusasteita, eikö se 6 on luonut, että se ei kun vaan lumi vähennöi jääpieltä. Mutta hyvät jäät on. Tielläpäin niin sitä on semmonen 40-50 senttiä on jäätä. Mutta etelässähän tuo tuntuu olevan, että siellä ei ihan samalla noita jäätä oo. Oo, että niin. Sitten tuli mieleen tuossa, pitää näyttä, niin tämmösiä termosmukia niin kannattaa hakkea. Käydä ostamassa sitä VK-store messuosastolta, niin mulla on pilikillä ollut tämmönen muki, niin hyvin erittäin hyvä. Pysyy lämpimänä kahveja tai vaikka työmatkalle ottaa ja juopi siitä kahvit. Laittaa käydä hakemassa ja näin nikkästi. Ja mitte sitä muuta? No ei, tässä sen kummosempia on. Kotona tuosia. Sitä kun isolta kirjolta tullaan kotiin, niin kyllä sitä sillä vähän niin kuin on sillä se ihmisen paljon, jos semmonen tulee. Isolla kirkolla sitä ihmistä niin paljon, että ei sitä siellä muualla oikein, niin muualla kun on tottunut asumaan, niin on sitä vähän pääpyörällä. Pääpyörällä, mutta onnes ollaan täällä Savon muualla tuossa, niin alkaa helpottaa. Helpottaa, että kyllähän se vähän ahistaa tuolla ihmismassassa olla, mutta kyllä se sitten kun pääsee kotiin, niin rupeaa helpottamaan tuo paine. Päästään siihen taas normaali arkeen ja työn touhuun, mitä tuo on tottunut tekemään tässä ja näin nikkästi. Mutta ei tässä, eipä mulla oikeastaan tässä tämän kummoisempia vähän kuulumisia tätä heti kottoja. Kotnurkilta ja näin pois päin. Mutta
Ei mitään. Hyvää ystävänpäivää tänään, ystävänpäivä. Pitäkää ystävistä huolta ja näin poispäin. Ja meikä lähtee tästä mustikkapirkkahommiin. Tätä ei muuten moni tiedä, mitä se tarkoittaa, kun minä lähden mustikkapirkkahommiin, mutta kyllä sillä aina joku tietää tämänkin vitsin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.